pienen eteen. Ja sitten joutuin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, kulkuset, riemuin hölkkäilee. Morro! Se on Jon Ulox, terpuli, moi ja terve! Tervetuloa uuden videon pariin. Joo, mä tästä teen lähteä tonne kaupungille. Kaupungille kohti. Joo. Voi olla, et voi olla tota oriteeria, kun mä tulen kotiin. Ehkä, mä sanon sitten ehkä, meillä on oriteeria. Mut en oo ihan varma, että meillä onko. Oi oi. Joo, joku uusi editori pitäis löytää. Ei aina äkinen masteelle. En mä silloin oikein tykkää editoita. Olen editoinut jo sillä, kun mulla oli S7. Silloin mä käytin tota editoria. Missä on se Stöön? Stööpipo, hei! Mihin mä laitan se Stöön? Pipo. Se on varmasti huoneessani. No, laitetaan sitten. Mä käyn tuolla huoneessa, jos se on siellä. Voi näitä. Jep. Se oli siellä. Mä arvasin, että se oli siellä. Joo, huomenna jo sunnuntai. Mitäskö se ottaa? Eilen tuli vastaan paloauto. En mä tiedä miksi. Joku hyvä editori, mitä mä aion käyttää ensi vuonna. Mä olen vähän jo kyllästynyt tähän editoriin.
Ja pitäis varmaan keksiä uusi. Jättä toi terppuli moi sana. Jättä se niin tähän vuoteen. Ja keksi joku hyvä niinku tervehdys niinku ensi vuodelle 2017. Ei kun 2020, ei 2017, mitä mä sekoilen. No, kai se vielä tulee se uusi tervehdysvideo sitten. Juu. Saattaa olla niin jalan! Jos nää hanskat pysyy sitä tallella. Kun on... En mä pysty ottamaan. Puhelimesta niin kiinni, koska... Niin. Oho. Pimeenä tuli. Mä yritin matkin Muumin musiikki Silloin tulee merkäni. Niin tulee tämä. Niin. Jaa. Kellot soi tänne. Tai siis kellon ääni kuuluu tänne saakka. Outoa. Mut joo, mä alan kuuntelen musiikkia jo. Ei siinä mitään. Nähdään kai myöhemmin jo. Seuraavassa videossa jo. Joo. Se on moikkaa.